Hovioikeuden mukaan kirjoitusten tarkoitus. No niin, jospa me nyt voitaisiin ruveta aloittelemaan. Eli ensinnäkin lämmin kiitos siitä, että olette tulleet tänne ja kiitos kaikille, jotka on jaksanut tätä pitkää prosessia seurata, joka jatkunut jo melkein 5 vuoden ajan. Mutta voin suurella ilolla kertoa teille, että Helsingin hovioikeus on juuri julkaisemassaan ratkaisussa hylännyt kaikki minuun kohdistuvat 3 syytettä, samoin piispa Juhana Pohjolan syytteen. Ja olen todellakin tosi helpottunut, olen iloinen, olen kiitollinen Jumalalle, olen kiitollinen lakimiehilleni ja hänen tiimilleen, kaikille minua tukeneille. Ja sitten täytyy sanoa myös, että tämä päätös oli kyllä ihan odotusteni mukainen. En tämän prosessin aikana hetkeäkään epäillyt, että olisin näissä kirjoituksissani tai lausunnoissani syyllistynyt mihinkään lainvastaiseen. No, hovioikeuden ratkaisu on 3 tuomarin yksimielinen. Ja hovioikeus on vahvistanut, että mikään tutkimuksen kohteena ollut kirjoittamani teksti, siis twiitti, pamfletti tai lausuntoni radio-ohjelmassa eivät täytä rikostunnusmerkistöä, eivätkä siten ole lainvastaisia. Hovioikeus lisäksi totesi, että lausumat eivät ole solvanneet tai panetelleet homoseksuaaleja. Ja hovioikeuden mukaan kirjoitusten tarkoitus ei myöskään ole homoseksuaalien loukkaaminen. Eli siis nämä Raamatun opetukset, joita olen pitänyt esillä, ovat laillisia. Samoin tämä pamfletti on aivan laillinen teksti. Samoin nostan nyt Raamatun opetukset, jotka sieltä roomalaiskirjeestä poimin siihen twiittiini, samoin ne. Ja päätös on myös heti lainvoimainen, eli olen vapautunut kaikista syytteistä, eikä asia ole enää vireillä. Kun minut valittiin vuonna 1995 eduskuntaan, niin odotin kyllä monenlaisia haasteita ja jännitteitä, mutta en osannut ikinä kuvitella, että jonain päivänä olisin niiden vakaumusten, sen arvomaailman vuoksi syytettynä rikosoikeuden käynnissä sen vuoksi, että julkaisen Raamatun jakeen, pidä esillä ajatuksia, jotka pohjautuvat kristilliseen vakaumukseen, ja joka on johtanut siihen, että olen ollut poliittisessa toiminnassa lähes 30 vuoden ajan. Kohdallani tämä yli 4,5 vuotta kestänyt tutkinta on ollut kieltämättä aika raskas. Se on sisältänyt totuudenvastaisia syytöksiä hyvin korkealta tasolta, eli valtakunnan syyttäjän tasolta kirjattuja syytöksiä, paikkansa pitämättömiä, useita pitkiä poliisikuulusteluja yli 13 tunnin edestä, oikeuden istuntoihin valmistautumista, käräjäoikeuden istuntoja, hovioikeuskäsittelyn, vaikka käräjäoikeushan myös antoi yksimielisen vapauttavan ratkaisun. Nämä kaikki olisi voinut silloin kesällä 2019 helposti väistää katumalla kirjoituksia, luopumalla niistä, mitä minulle useaan kertaan ehdotettiin. Ja poliisikuulusteluissakin minulta kysyttiin 3 kertaa, suostunko 2 viikon sisällä poistamaan kirjoitukseni sosiaalisesta mediasta, kotisivuilta. Ja myös valtakunnan syyttäjä julkisesti totesi jo silloin 2019, että mahdollisella irtisanoutumisella omista teksteistä on ja olisi merkitystä arvioitaessa syyllisyyttä. Vastasin, että seison näiden hyvin syvästi oman vakaumukseni ytimessä olevien Raamatun opetusten takana, tulipa sitten millaisia seuraamuksia tahansa. Eli en peräänny tästä vakaumukseni. Ja ajattelen, että tässä ei ole kysymys vain minun mielipiteistäni, vaan tuhansien ja tuhansien muiden kristittyjen oikeudesta ilmaista vakaumuksensa, ja eikä pelkästään kristittyjen, vaan kenen tahansa sananvapaudesta, kenen tahansa oikeudesta ilmaista oma näkemyksensä. Tässä vaiheessa koen, että tämä taistelu ei ole ollut turhaa. Toivon, että tämä päätös toimisi ennakkotapauksena, toimisi tietynlaisena linjapäätöksenä
jonka johdosta muiden ei tarvitse käydä läpi samanlaista koettelemusta. Olen pitänyt etuoikeutena ja kunniatehtävänä puolustaa sananvapautta, joka on perustava oikeus demokraattisessa valtiossa. Ja pidän suuressa arvossa sitä, että oikeus tässä päätöksessä tunnusti nyt sananvapauden merkityksen. Ja ajattelen, että tältä osin voin olla ylpeä isänmaastani ja siitä, että täällä perusoikeudet, täällä sananvapaus on kunniassa. Helsingin käräjäoikeus hylkäsi 30.3.2022 kaikki syytteet, antoi vapauttavan ratkaisun minulle sekä myös piispa Juhana Pohjalalle, joka sai siis syytteen tuon pamflettini julkaisusta ja esillä pitämisestä. Mutta syyttäjä valitti hovioikeuteen käräjäoikeuden yksimielisestä ratkaisusta. Ja Helsingin hovioikeus käsitteli näitä 31.8.–1.9. Tämä oikeusprosessi ja päätös on sanan- ja uskonnonvapauden kannalta historiallinen. Meillä ei historiassa ole koskaan aikaisemmin ollut tällaista rikosoikeudenkäyntiä, jossa olisi Raamatun tekstejä, esimerkiksi käsitettä synti, pohdittu ja puitu tuntitolkulla. Ja ajattelen, että oikeus on ensimmäisen kerran rikosasiana punninnut, saako Raamattuun kytkeytyviä opetuksia pitää esillä ja ilmaista olevansa samaa mieltä niiden kanssa. Kansainvälinen kiinnostus tähän tapahtumaan on ollut suurta. Ja totean, että sitä ei ole alun perin kukaan masinoinut Suomesta käsin. Itselleni tuli yllätyksenä se, kun huomasin, että englanninkielisessä lehdistössä alkoi olla juttuja tästä tapauksesta jo silloin varhaisessa vaiheessa. Tämä kiinnostus tapaukseen ajattelee, että se nousee huolesta, että jos tällainen sananvapauden kyseenalaistaminen voi tapahtua demokratian ja oikeusvaltioperiaatteen suhteen hyvämaineiseksi tunnetussa Suomessa, niin miksei sitten missä tahansa muussa maassa. Tämä lainsäädäntö, joka meillä on kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, niin hyvin samantapaiset lait on esimerkiksi muissa Euroopan unionin maissa, ja sen vuoksi siellä on hyvin tarkasti tätä seurattu. Vielä ihan tiivistän niille, jotka ei ehkä muista koko prosessia. Tähän sai alkunsa vuonna 2019 kesäkuussa twiitistä, jossa esitin kysymyksen Pride-tapahtuman tukijaksi ilmoittautuneelle evankelis-luterilaiselle kirkolle. Ja julkaisuni pääsisältö oli Uuden testamentin roomalaiskirjeen 1. luvun jakeet 24-27. Ja kritiikkini kohteena ei ollut mikään vähemmistö, vaan nimenomaan kirkon johto, jolle esitin kysymyksen, ja huoleni nousi siitä, että jos kirkko opettaa oman perustansa, oman peruskirjansa vastaisesti, niin se romuttaa luottamusta Raamattuun, Jumalan sanaan, jolloin ei ole enää kysymys pelkästään avioliitosta, vaan myös ihan ihmisen pelastumisesta iankaikkiseen elämään. No, sitten tämän jälkeen kansalaisen rikosilmoituksen pohjalta käynnistyneen esitutkinnon tultua julkisuuteen kaiken kaikkiaan tehtiin yhteensä 5 rikosilmoitusta, ja valtakunnan syyttäjä nosti syytteet 3. Eli siellä oli myös tämä vuonna 2004 julkaistu pamfletti Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät, ja Ruben Stillerin joulukuussa 2019 julkaistu radiokeskustelu. Ja näiden 2 jälkimmäisen osalta poliisi ei katsonut rikosta tapahtuneen, mutta valtakunnan syyttäjä määräsi esitutkinnat suoritettavaksi. Ja luen teille pienen lainauksen siitä poliisin pamflettia koskevasta päätöksestä, koska se kuvastaa mielestäni sitä, että miten syvästi uskonnonvapauden ydinalueelle tässä mennään. Siellä sanottiin näin, että mikäli joidenkin Raamatussa esitettyjen näkemysten katsottaisiin täyttävän kiihottamisrikoksen tunnusmerkistön, olisi myös Raamatun levittäminen tai saatavilla pitäminen kiihottamisrikoksena rangaistava. Eli on kysymys uskonnonvapauden ydinalueesta, jos edes kuvitellaan, jos edes spekuloidaan sillä, että maailman luetuin kirja Raamattu voisi tulla vapaassa demokratiassa kielletyksi.
Tutkinnan kohteena olevat lausuntoni kytkeytyvät siis Raamatun opetuksiin avioliitosta, miehenä ja naisena elämisestä, erityisesti Paavalin opetukseen synnistä, samasta mitä kirkot ovat yleisesti 2 vuosituhannen ajan opettaneet. On kyse klassisen kristinuskon näkemyksistä, jotka eivät nouse vihasta, vaan lähimmäisen rakkaudesta. En itse hyväksy kenenkään solvaamista, uhkaamista enkä panettelua. Ja vielä totean nämä 4 oikeudenkäyntipäivää läpikäyneenä, niin olen entistä vakuuttuneempi siitä, että tällainen teologinen keskustelu ei kuulu oikeussaliin. Olen iloinen siitä, että minulla oli jälleen hovioikeudessa, kuten käräjäoikeudessakin, mahdollisuus korjata syyttäjän esittämiä virheellisiä väittämiä näkemyksistäni, jotka jo siis julkaistiin silloin, kun tämä haastehakemus julkaistiin. Ja ihan yhtenä esimerkkinä, en halua näitä valheellisia väitteitä käydä kaikkia läpi, niitä oli kaiken kaikkiaan 4 siinä syyttäjän haastehakemuksessa, mutta esimerkiksi hän edelleen hovioikeudessa väitti, että olisin todennut LGBT-henkilöiden olevan alempiarvoisia tai että näkemykseni mukaan Jumala ei olisi heitä luonut, kuten heteroseksuaali. Nämä perättömät väitteet, joita en siis ole sanonut, joita en jaa, joita en ajattele, niin ovat levinneet jopa ulkomaiseen mediaan antaen valheellisen kuvan näkemyksestäni, ja nämä väitteet ovat loukanneet homoseksuaaleja. Eli nämä syyttäjän esittämät perättömät väitteet, niin kuin ymmärrän, että ne ovat todellakin loukkaavia. Jos joku ajattelee, että Suomen eduskunnasta löytyisi kansanedustaja, joka ajattelee, että jotkut ihmiset ovat toisia alempiarvoisia tai jopa, että Jumala ei ole heitä lainkaan luonut. Haluan vielä todeta sen, että tuo keskustelu oikeudessa oli hyvin teologista. Esimerkiksi käräjäoikeuden istunnossa syyttäjä esitti, että näkemykseni tunnetaan doktriinina, jonka hän kiteytti love the sinner, hate the sin, eli rakasta syntistä, mutta vihaa syntiä. Ja hän sanoi, että tämä oppi sinänsä on ihmisarvoa loukkaava ja solvaava, koska ihmisen tekoja ei hänen mielestään voi erottaa hänen identiteetistä, eli tuomitsemalla teot tuomitaan ihminen ja pidetään häntä muita alempiarvoisena. Tällainen väite on tietenkin se on täysin vastoin kristillistä ihmiskäsitystä. Raamatun ydinsanoma on opetus laista ja evankeliumista, eli Jumala on luonut kaikki ihmiset omaksi kuvakseen ja arvokkaiksi, mutta me kaikki olemme myös syntisiä. Kenenkään ihmisarvo ei vähene synnin vuoksi, ja Jumala todellakin rakastaa ihmistä, mutta hän vihaa syntiä, ja synti on teologinen käsite, joka kuvaa Jumalan ja ihmisen välistä suhdetta. Ja hän rakasti ihmistä niin paljon, että antoi oman poikansa kuolemaan kärsimään rangaistuksen, joka olisi kuulunut meille syntimme vuoksi. Tämänkin sain siellä oikeudessa sanoa. Ja totean vielä, että sellainen ajatus, jota syyttäjä viljeli näissä oikeudenkäynneissä, että ihmisen tekoja ei voisi erottaa hänen identiteetistä ja arvostaa, on kyllä myös aivan arjelle vieras. Kerroin oikeudessa, että olen kasvattanut 5 lasta ja heitä rakastin yhtä paljon. Jos jotakin jouduin välillä moittimaan hänen teostaan, niin eihän se merkinnyt sitä, että olisin häntä pitänyt alempiarvoisena kuin muita lapsia tai en olisi häntä rakastanut. Ja myös oikeusvaltiossa pahimmatkaan rikolliset eivät menetä ihmisoikeuksiaan tai ihmisarvoaan, vaikka saisivat ankarankin rangaistuksen teoistaan. Tässä on myös kysymys hyvin vakavista syytteistä. Nämä syytteet kuuluvat Suomen rikoslaissa kohtaan sotarikokset ja rikokset ihmisyyttä vastaan. Tuossa hovioikeuskäsittelyssä syyttäjä kysyi minulta useaan otteeseen, että miksi en ollut uudistanut pamflettiani. Vastasin, että tuo pamfletti on todellakin oman aikakautensa tuote. Se on monella tavoin vanhentunut esimerkiksi lainsäädäntöpohjalta, mutta ei se sitä tarkoita, että se tulisi kieltää, että se tulisi sensuroida. Ja oikeuden istunnossa totesinkin, että mielellään voin
kyllä uudistaakin tekstejä ja kirjoittaa uusiakin materiaaleja näistä teemoista, ja olen jo kirjoittanutkin. Vielä totean, että syyttäjä oikeudessa sanoi, että jokainen saa uskoa mitä tahansa, Raamattua saa siterata, mutta sananvapauden ulkoista ilmaisua on rajoitettava. Ja hän totesi, että sillä ei ole merkitystä, ovatko lausumani totta vai ei, vaan sillä, että ne ovat loukkaavia. Haluan sanoa, että mieleeni muistui vastaava näkemys keskustelussa. Aikanaan kuulin sisäministeri, samalla kirkollisista asioista vastaava ministeri, ja Suomessa vieraili Kiinan uskontoasioista vastaava ministeri. Hän esitti myös, että kyllä jokainen päänsä sisällä saa uskoa mitä haluaa, mutta ei ilmaista sitä, koska se voi loukata jotakin. YK:n ihmisoikeusjulistuksen mukaan jokaisella ihmisellä on vapaus uskonnon tai vakaumuksen julistamiseen yksin tai yhdessä toisten kanssa, julkisesti ja yksityisesti, opettamalla, harjoittamalla hartautta ja uskonnollisia menoja. Tässä vaiheessa tahdon esittää syvän kiitoksen kaikille niille tuhansille ihmisille, jotka ovat tukeneet minua, jotka ovat rukoilleet puolesta. Meillä on myös Sana- ja uskonnonvapaus ry, joka on ollut siellä jopa mieltä osoittamassa ja tukemassa siellä niin kuin oikeudenkäyntien yhteydessä. Ja toki olen valtavan kiitollinen omalle puolisolleni Niilolle, joka on täällä myös, ja perheelleni ja lakimiehelle, avustajalleni Eeva-Marialle, ja sitten Juhana Pohjolalle, joka on uskollisesti ollut tässä rinnallani, kulkenut koko ajan. Hän on valitettavasti flunssassa eikä päässyt tulemaan. Hän olisi muuten täällä esittänyt myös omat ajatuksensa, mutta hän pyysi välittämään terveiset tänne ja kertoi olevansa erittäin kiitollinen tästä päätöksestä. Ja nyt kiitän teitä myös, arvoisat mediaedustajat, läsnäolostanne. Tässä jutussa on ytimeltään kysymys sananvapaudesta, ja ajattelen, että ei tarvitse olla samaa mieltä kanssani voidakseen puolustaa oikeuttani ilmaista näkemykseni. Nimittäin sananvapauttahan tarvitaan juuri silloin, kun ollaan eri mieltä asioista. Silloin on tarpeen tukea toisen ihmisen sananvapautta. Ja prosessin aikana kiinnitin huomioon myös tarpeeseen lisätä avoimuutta ja julkisuutta tähän meidän oikeusprosessiin. Nimittäin niin käräjäoikeudessa kuin sitten myös hovioikeudessa esitin toivomuksen, että hovioikeuden istuntoa olisi voitu seurata ihan avoimesti striimin välityksellä. Hovioikeus olisi tämän hyväksynyt, tämän avoimuuden periaatteen, mutta valitettavasti syyttäjä ei siihen suostunut. Ja tätä ihmettelen, sillä oikeudenkäynnissä ei ollut mitään sellaista tahoa, jonka yksityisyyttä olisi pitänyt suojella. Ihan lopuksi pelkkä tämä lähes 5 vuotta kestänyt prosessi, tutkintoineen ja oikeudenkäynteineen ilman tuomiotakin, on ollut omiaan kaventamaan sanan- ja uskonnonvapautta aiheuttamalla itsesensuuria, pelkoa, että joudunko kenties samanlaiseen prosessiin, jos ilmaisen näkemykseni. No, tästä kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, siitähän on jopa 2 vuoden vankeusrangaistus, mutta syyttäjä vaati tässä sakkorangaistusta, mutta vakavammaksi ongelmaksi olisi noussut tuo vaatimus sensuurista. Ja tällainen tuomio olisi avannut pään myös vastaavien tuhansien julkaisujen kiellolle uhkan modernista kirjaroviosta. Ihan lopuksi toivon sitä, että syyttäjä tyytyy päätökseen. Hänellä on 60 päivää aikaa harkita sitä, että hakeeko valituslupaa korkeimmasta oikeudesta. Jos sitten kävisi niin, että tämä vielä jatkuisi, niin olen edelleenkin valmis puolustamaan sana- ja uskonnonvapautta myös korkeimmassa oikeudessa, tarvittaessa jopa Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa. Mutta tällä hetkellä todellakin olen nyt syytteistä vapaa ja tämä päätös on lainvoimainen, ja haluankin rohkaista kaikkia käyttämään näitä perusoikeuksia, käyttämään niitä kallisarvoista sana- ja uskonnonvapautta, jotka meillä on kirjoitettu perustuslakiimme. Olen tänään sitten myös käytettävissä
tarvittaessa erillisiin haastatteluihin, ja tässä nyt voin myös vastata kysymyksiin. Joo, ole hyvä. Yle Uutiset ja Merja Miilola, varaan ensimmäisen vuoron tänne sitten kahdenkeskisen haastatteluun, mutta kysyisin nyt, että kun sanoitte, että tämä alkoi viestistä kirkolle, niin mikä se viesti kirkolle on ja mitä se tarkoittaa nyt tällä hetkellä tässä tämän päätöksen jälkeen? No ainakin se tarkoittaa sitä, että tämä viesti, jonka kirkolle silloin reilu 4 vuotta sitten laitoin, jossa siis laitoin tämän kuvan Raamatusta ja kysyin, että millä tavalla tämä kirkon linjaus tukea Pride-tapahtumaa sopii yhteen Raamatun opetusten kanssa, kirkon oman peruskirjan kanssa, niin tällainen keskustelu, tällainen kysymys on täysin laillinen ja niin kuin ajattelen ja toivon, että kirkollakin olisi avoimuutta käydä tätä keskustelua tänäkin päivänä. Ei varmasti sillä muuta eihän tässä linjata tietenkään tässä hovioikeuden päätöksessä minkäänlaisia teologisia kysymyksiä. Ja itse niin kuin pidän tärkeänäkin sitä, että meillä ei maallisissa oikeusistuimissa ryhdytä käymään niin kuin tavallaan harhaoppi oikeudenkäyntejä. Et keskustelut Raamatun tulkinnasta, keskustelut teologiasta, keskustelut kirkon linjauksista, ne kuuluu vapaaseen kansalaiskeskusteluun ja sitä edusti tämä twiittini, vapaata kansalaiskeskustelua. Ja tässä vielä haluan todeta, että olin silloin ja olen nykyisinkin myös kirkkovaltuutettu ja koen, että minulla on myös siltä pohjalta sekä oikeus että velvollisuus osallistua tähän kirkolliseen keskusteluun. Joo, ole hyvä. Sanoit kuvailit itsekin, että on ollut pitkä ja raskas prosessi, niin miten tänä päivänä, että käyttäisikö siellä nimenomaisia ilmaisia tällaisessa keskustelussa, mitä näissä kysymyksissä on mainittu? Kyllä käyttäisin. Olen toki tämän prosessin aikana ja silloin jo heti alkuvaiheessa, kun nämä syytteet ilmenivät, niin käynyt huolella läpi sekä pamflettini että tuon twiitinkin lukenut moneen kertaan. Ja kyllä mä allekirjoitan edelleen sen, mitä on sanonut. Mutta totta kai tuosta pamfletista sanon, että sehän on vanhentunut. Se on vuonna 2004 kirjoitettu ja lainsäädäntömme on muuttunut sen jälkeen. Ja siellä myös tieteellinen tutkimus on mennyt eteenpäin. Niin kun siitä voisi tehdä hyvin uudistetun painoksen, mutta ne Raamatun opetukset, jotka on itse oman vakaumukseni ytimessä, niin ne allekirjoitan edelleen täysin. Ja edelleenkin haluan olla aktiivinen tässä niin arvokeskustelussa kuin sitten kirkollisessa keskustelussa. Joo, ole hyvä. Mainitsit pahimpien otteeseen valtakunnan syyttäjän roolin tuossa, niin toimiko valtakunnan syyttäjä mielestäsi asianmukaisesti tässä prosessissa? No, meillähän on nyt valtakunnan syyttäjä vaihtunut tämän prosessin aikana ja silloin kun tämä alkoi, niin se oli valtakunnan syyttäjänä oli Raija Toiviainen. Hänellä on tietenkin oikeus, hän on semmoisessa asemassa, että hänellä on oikeus ihan oman harkintansa mukaan käydä myös sellaista, tehdä myös ikään kuin testausta, että missä kulkevat lain rajat. Ja tältä osin voin jollakin tavalla ymmärtää tämän prosessin, että hän halusi ikään kuin tehdä testiä, että missä kulkevat niin sanotun vihapuheen rajat. Mutta se, mitä en hyväksy, niin oli nämä valheelliset väitteet puheistani. Eli siellä oli useita näitä, esimerkiksi väitettiin useaan kertaan, että olisin pitänyt joitakin ihmisiä alempiarvoisena kuin toisia ihmisiä, vaikka esimerkiksi tässä pamfletissani olen ihan suoraan kirjoittanut, että kaikki ihmiset on samanarvoisia ja heillä tulee olla niin kuin perustuslainkin mukaan samat oikeudet.
ja myös Jumala edessä he on sama-arvoisia. Eli siinä suhteessa kyllä arvostelen häntä, että siihen syytteeseen sisältyi vääriä todistuksia, vääriä lausuntoja, valheellisia lausuntoja näkemyksistäni ja kirjoituksistani. Joo, ole hyvä. Karoliina Raunio-Kotka Uusitie-lehdestä. Liittyy tuossa tukijoihin ja tähän rukoustukeen. Miten koette, että tavallaan tämä kristillinen kenttä, että onko ihmiset kristityt olleet teidän puolella vai onko siinä tullut hajontaa? No kyllä varmasti erilaisia näkemyksiä on ollut myös kristittyjen keskuudessa, mutta kyllä olen kiitollinen siitä, että olen tosi vahvaa tukea saanut. Voin kertoa, että joka päivä on tullut viestejä, joissa ihmiset kertoo rukoilevansa puolesta, niin ihan ympäri maailmaa jopa, ja näitä on ollut tuhansia ja tuhansia näitä viestejä. Ja mä koen, että tämä kertoo siitä, että tämä asia koskettaa myös muita kristittyjä henkilökohtaisesti. Eli ei ole kysymys vain niin kuin minun mielipiteistäni ja minun oikeudestani sanoa, mitä ajattelen, vaan moni on pelännyt sitä, että jos tämän tyyppisiä päätöksiä, siis jos tuomioita tulisi näistä, niin sillä olisi kielteinen vaikutus sitten kristittyjen sananvapauteen ja tietenkin myös laajemmin sananvapauteen, oikeuteen ilmaista itsensä. Mutta toivon, että tämä päätös nyt rohkaisee kaikkia niin kuin rohkeasti käyttämään sananvapauttaan. Olikohan siellä takana, taisi olla, sulla oli seuraavaksi sitten ja sitten. Joo, ole hyvä. Yle Uutiset, Merja Milola, että tämähän käynnistyi sinne valtakunnan syyttäjälle tämä tapaus siitä, että yksittäinen loukatuksi kokenut ihminen teki tutkintapyynnön sinne ja sitten valtakunnan syyttäjä lähti sitä tutkimaan, niin mikä on nyt tämän jälkeen viestinne tälle ihmiselle? No mielestäni se viesti, jonka poliisi antoi siinä oman tutkimuksensa tai sen tutkinnan yhteydessä, niin on hyvä kaikille niille, jotka kokee loukkaantumisen tunteita keskustelussa. Että mä luen sen, kun mulla sattuu olemaan tässä se esillä. Poliisi sanoi se, että ilmoittajan on lähtökohtaisesti reagoitava ongelmallisiksi kokemiinsa mielipiteisiin väittelemällä, julkaisemalla ja keskustelemalla kansalaisyhteiskunnan eri alustoilla ja foorumeilla. Eli kyllä mielipiteitäni, lausuntojani saa ihan vapaasti kommentoida ja kritisoida, ja niistä on hyvä käydä julkista keskustelua. Siinä on tietysti medialla erittäin suuri rooli, että media antaa tilaa erilaisille näkemyksille, vastakkaisille näkemyksille, julkaisee myös niiden mielipiteitä, jotka ovat kokeneet loukkaantumista, mutta ei sensuroi myöskään sitten näitä laillisia mielipiteitä. Sananvapauden, ihan siis näissä Euroopan unionin ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisuissahan todetaan myös se selkeästi, että sananvapauden piiriin kuuluvat myös sellaiset ilmaisut, jotka voidaan kokea loukkaaviksi tai häiritseviksi. Eihän sananvapautta tarvita kissakuvista tai jostain sellaisesta, mitä kaikki pitää kivana, vaan sananvapautta tarvitaan juuri silloin, kun ollaan eri mieltä asioista. Eli kansalaisyhteiskunnan ja median foorumeita tulee käyttää, ja kyllä itsekin julkaisin silloin twiittini, ja mulla on täysin avoin kommenttikenttä, siinä voi sitten niin kuin myös vastata näihin näkemyksiin. Sitten Pasi Turunen ja sitten. Pasi Turunen, Radio Patmos. Minkälaista tukea olet saanut tai et ole saanut luterilaisen kirkon taholta, ja mitä olisit toivonut tai odottanut siltä suunnalta? Luterilaisen kirkon eri toimijoilta olen saanut runsaastikin tukea. Eli siellä on suuri joukko
pappeja ja muita seurakuntien ja järjestöjen työntekijöitä, jotka ovat monella tavoin tukeneet. Mutta kirkon johdolle ymmärrän, että tämä on ollut ehkä vaikea tilanne, koska koko tämä keskustelu lähti liikkeelle siitä, että itse kohdistin kriittisen kysymyksen kirkon piispoille. Ja kyllä jotkut piispat ovat myös antaneet lausuntoja, joissa ovat kertoneet, että he tukevat sananvapautta. Niin ehkä en sen enempää tätä piispoja kommentoi. Mutta sitten Kriske. Joo, Kristiina Kunnas KD-lehdestä. Ja kaksiosainen kysymys, että kumpi on ollut raskaampi aika, tämä prosessi vaiko sisäministerin 4-vuotiskausi? Ja sitten toinen kysymys, että miten arvelet itse, lähteekö syyttäjä viemään asian korkeimpaan oikeuteen, joka puolestaan sitten päättää, ottaako sen käsiteltäväksi? Hetkinen, nyt meni toi toinen ohi. Joo, että miten arvelet, lähteekö syyttäjä hakemaan korkeimpaan oikeuteen? Joo, no siis mä en pysty arvioimaan sitä. Ja voin kertoa, että tuossa keskustelin juuri äsken lakimieheni Matti Sankamon kanssa ja kysyin häneltä tämän saman kysymyksen, että miten hän arvioi. Ja hän sanoi, että ei hän tiedä. Että se on syyttäjä voi tehdä nyt sitten aivan vapaasti sen oman ratkaisunsa. Että tietysti jos halutaan ikään kuin vielä korkeammalta tasolta ennakkopäätöstä, niin silloin vaikka on näin selkeä käräjäoikeuden ja hovioikeuden päätös, niin se on mahdollista, mutta en osaa arvioida sitä. Sisäministeriajan ja näiden 4 vuoden vertaaminen on aika vaikeaa. Nämä on aika eri tavalla verottaneet ajankäyttöä ja voimavaroja. Ehkä tässä vaiheessa on niin myönteinen olo, että olen melkein kiitollinen siitä, että olen saanut tämän prosessin käydä läpi. Eli kyllä tässä on ollut todella paljon positiivistakin. Tämä on paljon yhdistänyt niin kuin eri puolelle maailmaakin ihmisiä keskenään. Koen, että tämän prosessin kautta on tullut valtavan paljon mahdollisuuksia puolustaa sananvapautta, puhua näistä ja myös oppia paljon itse samalla. Ja sitten mä oon iloinut henkilökohtaisesti kristittynä siitä, että on tullut paljon mahdollisuuksia pitää myös evankeliumin sanomaa esillä. Et se on ollut itselleni niin kuin valtavan suuri ilo. En osaa oikein vertailla tätä, vähän liian vaikeita kysymyksiä esität. Siellä oli, joo, ole hyvä. Jag undrar, det har ju fått en stor internationell spridning och på en del ställen har det blivit framställts som att, eller Finland har framställts som ett väldigt hotfullt land när det gäller yttrandefrihet. Och senast när det var ett öppet brev till Elon Musk så stod det om det här fallet, men det nämndes sen inte att till exempel att tingsrätten redan hade friat. Har bilderna av det här varit korrekt? Joo, kiitos. Valitettavasti en uskalla ryhtyä ruotsiksi vastaamaan, vaikka ymmärsin kysymyksen. Varmasti ulkomaisessa mediassa, itsekin olen lukenut monia juttuja, joita en ole millään tavalla tarkastanut, niin on ollut vääriä tietoja, että ihan esimerkiksi vaikkapa mahdollisten vankeusrangaistusten pituudesta ja tämän tyyppisiä. Mutta kyllä myös ulkomaiseen mediaan on mennyt tieto siitä, että käräjäoikeus vapautti näistä syytteistä, mutta sen jälkeen syyttäjä sitten valitti eteenpäin ja tämä eteni hovioikeuteen. Kyllä tämä on ulkomailla monissa maissa, joissa ei tunneta esimerkiksi tätä eurooppalaista ja suomalaista oikeudenkäyntijärjestelmää Yhdysvalloista käsin, niin tämä tapaushan on ollut valtio vastaan Räsänen, sitähän se on meilläkin. Ja se on niin kuin sen takia, niin kuin, ja vielä sotarikokset ja rikokset ihmisyyttä vastaan niin kuin vakavassa rikoskategoriassa
kategoriassa kristillisen vakaumuksen pohjalta. Tämä on sellainen yhdistelmä, joka niin kuin herättää todella paljon ihmetystä ja hämmennystä. Mä luulen, että me ei sitä, itsekin on havahtunut siihen, että miten niin kuin hurjalta tämä näyttää ulkoa päin, vaikka nämä kaikki faktat selittäisi aivan oikein. Ja kyllä mä ajattelen, että tämä on ollut aika vakava prosessi. On vakavaa, että on omaa uskon vakaumustaan, omaa, voi sanoa niin kuin raamattuun perustuvia oppeja joutuu ikään kuin maallisessa tuomioistuimessa perustelemaan ja puolustamaan tuomari edessä syyttäjän syyttäessä suurin piirtein niin kuin harhaoppisista näkemyksistä. Et siellähän käytiin aivan teologista keskustelua. Kyllä se on aika ennenkuulumatonta, mutta mä toivon, että nyt tämä hovioikeuden vapauttava päätös kirkastaisi tätä Suomi-kuvaa myös ulkomailla, että meillä on oikeuslaitos, joka kunnioittaa perusoikeuksia, kunnioittaa näitä kansainvälisiä sopimuksia sananvapaudesta ja uskonnonvapaudesta. Ja mä oon itse koko ajan luottanut meidän oikeuslaitokseemme ja koen, että se on ollut luottamuksen arvoinen. No niin, ja vielä, ole hyvä. Miten tänä päivänä suhtaudut seksuaalivähemmistöihin? No, mä suhtauduin heihin niin, että ajattelen, että he ovat arvokkaita ihmisiä, he ovat Jumalan kuvaksi luotuja, siis jos kristillisen vakaumuksen näkökulmasta sanotaan Jumalan kuvaksi luotuja ihmisiä, jotka ovat ihan yhtä lailla arvokkaita kuin kaikki muut, samoin meidän niin kuin perustuslaissa, perustuslakimme mukaan kaikki ihmiset on sama-arvoisia, yhdenvertaisia, tasa-arvoisia, eikä ketään saa syrjiä. En myöskään itse hyväksy heidän loukkaamistaan tai panettelua tai solvaamista, uhkaamisesta puhumattakaan. Mutta itse myös edelleen luotan niihin Raamatun opetuksiin, että avioliitto on miehen ja naisen välinen instituutio. Että vaikka meillä lainsäädännössä on tehty pienellä enemmistöllä toisenlainen ratkaisu, niin mun vakaumukseni, mun näkemykseni mukaan kristillinen ihmiskuva lähtee siitä, että avioliitto on miehen ja naisen välinen ja myös seksuaalisuus kuuluu tähän miehen ja naisen väliseen avioliittoon. Ja uskon edelleen, että jokainen ihminen, olipa homoseksuaali tai heteroseksuaali, niin me ollaan kaikki syntisiä ja me ihan yhtä lailla tarvitaan pelastuaksemme iankaikkiseen elämään, me tarvitaan sovittajaa Jeesusta, Kristusta, joka on ristillä kuollut puolestamme. Eli tässä kuvasin se, mikä on mun niin kuin henkilökohtainen kristillinen vakaumus ja toisaalta tietysti sitten myös poliitikkona pidän kaikkia ihmisiä samanarvoisina, tasa-arvoisina. Joo, ole hyvä, ole hyvä. Ei mä ajattelin, että voitaisiin... Oi. No niin, onko nyt enää kysymyksiä? Ei ole. Kiitos paljon tästä. Lämmin kiitos kaikille ja oikein hyvää päivän jatkoa.